Olympia on kuollut. Petö! Petö! Siitä asti kun herra T kuoli, miekka on alkanut pitämään ääni. Tämän verran minä siellä tajus. Meillä mitään eväitä jäljelle. Kaksi rekarahavujen leipää. Haluatko sä toisen? Monelta me ollaan huomenna perillä. Me ollaan auringon nousu aikaa perillä. Syö. Sä tarvit voimia aamulla. Kuuliks toi? Sekään ei varmaan ollut mitään. Yritä saada vähän unta. Mä oon ainakin valmis pääsee pois täältä metästä. En halua tietää. Ehkä se ei ole kotona. Kyllä se on täällä. Luota muu. Abraham, mä näin, että sä olit siellä. Tarvitaan sun apua. Hän saattaa olla palaamassa. Kielsin tulemasta. Me ei oltais tultu, jos se ei olisi ollut ihan pakko. No hyvä on. Tulkaa sisälle. Tarkoittavat. Siksi tulitte tänne. Selvä. Lauri sanoo, että ne on toisesta valtakunnasta. Mahdotonta. Trekarahavujen kirjoja ei enää ole. Paitsi yksi. Niin, mutta sinun omastasi oli sivut jo käytetty. Miksi sinulla on tuo mukana? Miekka. Miekka kuiski viesti teille. Tää viimeinen viesti kirjoitti itse itsensä.
Miina Ova. Miksi tää on teidänkin mielestä vähän outoa? Mitä siinä lukee? Miekka on portin avain. Paikka jumissa, toinen valtakunta. Eli ne viestit oli toisesta valtakunnasta. Keneltä nämä viestit ovat? Laita se viimeinen. Onko tämä teidän joku pilaa vai? Kertokaa minulle, miten on mahdollista, että tuo tyyny liikkui itsestään. Tuuli! Kuuletteko tekin tuolla? Kuulitteko? Se sanoo Olivia. Mä kuulin myös. Olivia, mitä? Laita se viimeinen lappu. No. Elossa. Olivia, elossa. Miten se on mahdollista? Olivia haudattiin. Siitä yli 3 viikkoa. Näkikö kumpikaan teistä ruumista? Sitä ei löydetty.